No niin, nyt on tosi iso. Ja lisää tulee. Päivän mysteeri. Mitä nämä on? Tai pitäisikö sanoa, että ketä nämä on? Kuukkojen päivälento. Tää mikä on tossa toi kirkkain, niin se liikkuu tosi hitaasti. Mutta sekin liikkuu. Kotse itse asiassa menee tonne, näyttäisi menevän niinku ylöspäin, eli kotse hävii tästä näytöltä. Mutta se on kans tommonen, että se liikkuu ja niinku tuikkii tai sykkii. Ja nyt tulee rypäs tuolta.